Tästä tiedät kuinka moni tonne on puhuttu ja ostenalla ja toi pyörii. Ei tarvi mennä merta edemmäksi kalaa. Kalaahan tää peikki on. No joo, mutta siis merta. Toi yksi mustekala. Joku medu sieltä tulee, mutta joku medu. puolesta valta meiningiltä. Niin ja vedetään saa. Saa pajottaa. Ei, se on sit toinen. Hei hou, et tarvii ihmetellä Winterin, että tulee 10 000 sumaa viikossa. Pojilla on hauskaa. Ja Ville jäi vielä kiinni. Ei sitä kuulisi sen leikää. Nyt istut siihen.